Tervetuloa B2B-myyntiä käsittelevään keskusteluhetkeen. Tarkoituksena on keskustella nimenomaan B2B-myynnistä ja siitä, millä tavalla korona on vaikuttanut meidän tapoihin tehdä myyntiä. Mä oon Hautamäen Pia, myynnin johtamisen yliopettaja Tampereen korkeakouluyhteisöstä TAMKista. Ja mulla on mahtava paneelijoukko Robins-tutkimushankkeen yrityksiä ja muita yrityksiä, me päästään yhdessä vallottamaan tämä tärkeää aihealuetta. Tervetuloa myös Juha Virtanen Koforelta, myyntijohtajana siellä. Mitä te myytte? Kiitos Pia. Me myydään, autetaan asiakkaita digitaalisen transformaation tekemisessä ja digitaalisemman ja paremman huomisen luomisessa. Mitä tämä tarkoittaa konkreettisesti? Minkä tyyppisessä myynnissä te olette? Joo, no käytännössä palvellaan isoja julkishallinnon organisaatioita Suomessa ja Euroopassa ja top 100, top 50 isoimpia Suomen yrityksiä ja sitten globaaleja toimijoita, kun he digitalisoivat toimintaansa. Käytännössä meillä on kolme pääliiketoiminta-aluetta, eli neuvonantopalvelut, muotoilu- ja kehityspalvelut ja sitten testaus- ja laadunvarmistuspalvelut. Näillä trakeilla toimitaan. Kuulostaa todella mielenkiintoiselta, eli ratkaisumyynnin parissa työskentelette. Ratkaisumyynnin parissa voidaan näin sanoa ja toisaalta asiantuntija myynnin parissa. Yes. Mahtavaa, että olet mukana, Juha. Kiitos. Ja sitten meillä on lisäksi myös Differolta Katri Tanni, senior advisor roolissa tällä hetkellä. Mitäs Katri, te myytte? No, me myydään sisältöstrategiaprojekteja ja strategista sisältömarkkinointia suomalaisille B2B-asiakkuuksille keskisuurta teollisuutta, palvelualaa ja sitten ihan pörssiyrityksiä niin meidän asiakkaina. Joo. Mitäs se konkreettisesti se teidän myymä on? Se on sitä, että me tuetaan ja autetaan meidän asiakkaita ymmärtämään heidän asiakkaiden ostoprosessia paremmin, jotta he voi sitten vastata siihen hyvällä sisältömarkkinoinnilla ja opastaa sitä asiakasta digitaalisilla kanavilla haluaan sitten meidän asiakasyritysten palveluita ja osaamista. Joo, Juha tuossa kertoi, että, ja kysyi vielä, että ratkaisumyynnistä puhutaan, niin voitaisiko teidän näkökulmasta ajatella samoin, että... Joo, ratkaisumyyntiä. Me ollaan pyrkimässä sinne arvomyyntiin, että me pystyttäisiin sitä meidän osaamista tavallaan myös euroiksi jo siinä myyntivaiheessa konvertoimaan, niin me koitetaan pyrkiä sinne arvomyyntiin, mutta enemmän se vielä on ratkaisumyyntiä. Joo, ja tämä onkin todella mielenkiintoista. Nyt tämänkin paneelin aikana päästään varmasti keskustelemaan erityyppisistä myyntimalleista ja sitä, että puhutaanko ratkaisumyynnistä ja onko se itse asiassa Juhankaan tekemä myyntiratkaisumyyntiä, kuten tässä oli puhetta. Eli jatketaan tästä vielä keskustelua. Kiitoksia Katrille. No sitten, hei, meillä on tervetuloa Soldemilta Veera Lehtismäki toimitusjohtajana siellä. Kertoisitko sinäkin lyhyesti, että mitä te myytte? Joo. Kiitoksia Pia. Me myydään ulkoistettua etäasiakaspalvelua ja etämyyntiä meidän asiakkaille. Ja meillä on isoja suomalaisia asiakkuuksia, teleoperaattori, energiamyynti ja vakuutusalalta. Meillä 250 henkeä tekee hyvää myyntiä ja hyvää asiakaspalvelua tässä Tampereella heille. Joo, te olette todella myyntitalo. Me ollaan kyllä jo myyntitalo ja tarjotaan parempaa myyntiä ja parempaa asiakaskokemusta sinne meidän asiakkaille. Että siinä mielessä ehkä se menisi sinne tavallaan sinne arvomyynnin puolelle, että pois semmoisesta niin kuin henkilöstövuokrausbisneksestä ja ollaan tosi syvästi ja tiiviisti pelissä siinä jeesaamassa meidän asiakkaita sit menestyy paremmin. Joo, hyvä. Tervetuloa Veera sullekin. Kiitos. Sitten meillä on myös Intoliidiltä Mika Jantunen toimitusjohtajana siellä. Tervetuloa. Joo, kiitos Pia. Mitäs Mika, mitäs te myytte? Hyvä, kiitos. Kiitos kysymyksestä. Me myydään puolestamme selkeästi arvoa. Ja me kytkeydytään yritysten ja organisaatioiden muutos- ja kasvutilanteisiin. Ja sä kysyt varmaan seuraavaksi, että mitä konkreettisesti me myydään. Kyllä. Rahaa nyt viimeisten vuosien aikana on tullut
ketterien liiketoiminnan menetelmien avulla tehdyistä strategiatöistä ja strategiaprosessien kehittämishankkeista, osaamisen kehittämisestä digitaalisen oppimisen kautta, tällaisen akatemiakonseptin kautta. Ja sitten syy, minkä takia mä tykkään tästä keskustelusta niin paljon, niin myös myynnin kehittämishankkeista ja kansainvälistymishankkeista siinä sivussa. Toiminta on ehkä vähän poikkeuksellisellakin mallilla. Meillä on kaksi tiimiä, kymmenkunta henkilöä tekee töitä Suomessa ja Etelä-Afrikassa. Ja mä itse teen kummassakin näistä kulttuureista töitä ja kahdessa hyvin erityyppisessä myyntikulttuurissa. Mutta kyllä sanoisin, että tällaisella niin kuin konsultointikulmalla meidän on oikeastaan pakkokin tehdä arvomyyntiä. Ja palataan siihen varmaan tässä kohta keskustelun aikana. Joo, tervetuloa. Upeata, että kaikki panelistit olette mukana. Ja me voitaisiin itse asiassa nyt mennä vähän tarkemmin keskustelemaan tästä ratkaisumyynnistä ja arvomyynnistä ja vähän tarkemmin ottaen siitä, että minkälaista se myynti on siellä teidän organisaatiossa ja miten te kuvailisitte sitä. Eli nyt ainakin se, mikä tässä jos ajatellaan, niin tässä nyt niin kuin suuri osa yrityksissä voidaan niin kuin ehkä sillä tavalla määritellä, että palvelumyynti näkökulmalla ja siihen liittyy ehkä tämmöisiä niin kuin pikkusen vähemmän kompleksisia ratkaisuja asiakkaille ja sitten taas niin kuin todella kompleksisia ratkaisuja asiakkaille, mitä sitten yhdessä rakennetaan, mutta sitten ehkä myös tämmöisiä niin kuin enemmän niin kuin transaktionaalisia palveluita myös, mitä asiakkaan on myös helppo ostaa, mitä kautta sitten ehkä te myös niin kuin lähdette laajentamaan myös niitä palveluita. Ja nyt tässä viime aikana, kun ollaan saatu tehdä yhdessä Robins tutkimushankkeenkin tiimalta, niin on huomannut, että siellä on aika lailla alustatkin roolissa siellä niin kuin myyntityössä. Puhutaanko me sitten sosiaalisen median alustoista, puhutaanko me yrityksen omista alustoista tai riippuen vähän siitä, että mitä ollaan myymässä. Eli tämä on tosi mielenkiintoinen teema. Ja nyt kun tuossa äsken esittelyssä Juha sit heti kysyi, että puhutaanko ratkaisumyynnistä. Mistä me itse asiassa, Juha, sun mielestä puhutaan? No joo, varmaan tässä on niinku, miten terminologiakin ymmärretään. Ja kyllä mä näkisin, että jokainen yritys tuottaa arvoa ja eri sidosryhmille ja asiakkaille pitää tuottaa päivittäin. Ja siinä mielessä varmaan totta kai arvoa myydään. Mutta sitten tavallaan se päivittäinen tekeminen siellä asiakkailla, niin pitää toki tarjota ratkaisuja asiakkaan ongelmiin ja sellaisiin, mitä ei ole ajatellutkaan olevan. Et varmaan tässä nyt on osittain kyse, millaista terminologiaa halutaan käyttää. Isossa kuvassa totta kai asiakkaille pitää tuottaa joka kohtaan on lisää arvoa, on se sitten siinä myyntityössä tai päivittäisessä tekemisessä. Yes. Näin mä itse näkisin. Joo, kyllä, juuri. Ja tässä näkyy tosi hyvin niin kuin tämä liiketoiminnan kehittämisen aspekti, että miten me niillä yhteisillä toiminnalla pystytään auttamaan asiakasta uudistumaan ja viemään sitä liiketoimintaa uudelle tasolle. Ja jos se välillä on sitten esimerkiksi Koforen tapauksessa tietyn asiantuntija palvelun mahdollistaminen asiakkaan tarkoituksiin, ja sitten taas toisessa kohtaamisessa saattaa olla digitaalisen transformaation jalkauttamiseen liittyvä isompi ehkä tiimi, joka on rakentamassa tätä asiakkaan kanssa, että joka tapauksessa arvon tuottaminen yhteistyössä. Joo, ja sillä me on ajateltu juuri näin, eli palvellaan asiakkaita hyvinkin kokonaisvaltaisesti siinä niissä tarpeissa, ja me taikka meidän voisi tässäkin käyttää sitä ekosysteemi-nimitystä, niin meidän alihankkijaverkosto tai muu, niin me pystytään sitä asiakkaalle tuomaan sitä arvoa nopeasti ja nimenomaan nopeasti arvoa tuottaen toimittamaan. Eli tavallaan me ollaan enemmän kuin me ollaan se meidän verkosto myös siellä taustalla ja me ollaan se luottohenkilö asiakkaalle, joka pystyy ne ongelmat ratkaisemaan ja tuomaan myös uusia ajatuksia. Kyllä, tämä onkin mielenkiintoista, että nyt tämä, mitä toi tämän ekosysteemisyyden myös mukaan tähän keskusteluun, että se ei olekaan välttämättä enää se yksittäinen myyntiorganisaatio, joka tuottaa sitä arvoa, vaan sitä tehdään yhdessä isommassa
ekosysteemissä. Ja toisaalta kyllähän se ekosysteemi saattaa löytyä myös sieltä organisaation sisältä, että pystyykö välttämättä se yksittäinen myyjä enää ratkaisemaan asiakkaan kompleksisia haasteita, että tarvitaan siellä organisaation sisälläkin isompi tiimi ilman, ennen kuin otetaan vielä niitä sidosryhmiä. No joo, jos jatkan tästä vielä, niin joo, ekosysteemi varmaan alkaa olla vähän kulunutkin terminä jo, mutta näinhän se juuri on, ja mä luulen, että me ollaan siinä mielessä niin kofralla oltu tietyssä mielessä edelläkävijä, mutta me on aina uskottu siihen niin kuin yhdessä myymiseen, koko organisaatio myy, koitettu mahdollisimman paljon osallistaa jengiä ja sillä, että ne on halunnut osallistua siihen myyntityöhön. Kaikki on toisaalta avointa, kaikki voi vaikuttaa, pääsee mukaan myyntityöhön. Se ei ole ihan helppoa enää 800 hengen organisaatiossa saada tämä toteutua, mutta meillä sen mielestäni toteutuu aika hyvin. Mutta sitten tosiaan tämä juttu, mitä mekin on oivallettu tässä niin kuin viimeisinä vuosina, että ei ole kyseessä vaan me. Meillä on paljon osaamista tänä päivänä, mutta ei suinkaan kaikkea. Sitten kun me nojaudutaan koko siihen verkostoon sillä taustalla, niin siinä on se iso voima, mitä pystytään jalostamaan asiakasarvoksi. Kyllä, kyllä. Hei, mennään Katri sinne Differon arkeen, niin miten sä kuvailisit tätä niin kuin myynnin tekemistä? Ja ensinnäkin teidän myyntiporukan, teitä oli suurin piirtein 800, meillä on mukana huikea paneeli, missä on erikokoisia yrityksiä ja tarkastellaan erikokoisten yritysten näkökulmasta, minkä kokoinen teidän porukka ja paljonko teillä osallistuu myyntiin teidän arjessa? No, meillä on semmoinen parikymmentä henkeä, niin on vähän vähemmän tuosta 800, mutta innokas joukko tekemässä. Ja meillä on sillä lailla se ajateltu, että uusi asiakas ja semmoinen uusi myynti on enemmän mun harteilla ja sitten asiantuntijat niissä projekteissa, toki itse tuen heitä ja sitten heidän esihenkilöt tukee, niin tekee sitä niin kuin päivittäistä lisämyyntiä, ehdotusta. Kun ollaan syvällä asiakkuudessa, niin nähdään ne paikat, missä me voidaan sitten auttaa, niin sieltä tulee about 70% sitä meidän myynnistä ja sitten loppu on sitä uusasiakashankintaa. Niin paljon se on jo painottunut sinne niin kuin nykyasiakkaissa menestymiseen ja heidän niin kuin kipupisteiden ratkaisemiseen siinä, että nähdään se kenttä, että mitä se asiakas voisi seuraavaksi tarvita. Joo. Ehdotetaan ja olla aktiivisia. Miten teillä, onko teillä koko porukka mukana siinä myynnissä, koko 20 henkilön tiimi? On joo. Joo, kyllä. Miten tämä ekosysteemisyys näkyy niin kuin teemana, joo, mitä Juha ja verkostot? Näkyy niin, että kun me ollaan aika semmoinen niche-alan toimija ja useissa isossa asiakkaassa ollaan sitten niin kuin osa sitä isompaa toimittajajoukkoa, siellä muita markkinointialan yrityksiä tekemässä, niin siinä aika avoimesti keskenämme myös pohditaan ilman, että se asiakas on läsnä, että mitä seuraavaksi me voitaisiin yhdessä tehdä asiakkuudelle. Ja mun mielestä se on niin kuin oikein sellainen niin kuin hedelmällinen ja jotenkin järkevä steppi eteenpäin siitä, että ei vaan minulle ja meidän yritykselle, vaan yhdessä asiakkaalle. Ja sitten se keskustelu ja hyvä ekosysteemi rakentuu siitä, että kaikki tässä voittaa, ettei tarvitse niin kuin lähteä niitä raja-aitoja joidenkin toimistojen väliin miettiin, kun me ollaan niin kuin osa asiakkaan tiimiä ja tavallaan asiakkaalle tehdään töitä, niin sillä lailla se näkyy, että me yhdessä mietitään, että mitä seuraavaksi ehdotetaan yhteisessä palaverissa ja sitten me keskenämme mietitään, että kenen osaamisalueeseen tämä parhaiten sopii. Joo, kyllä. Miten Mika teillä toimitte eri mantereilla ja miten se teidän myynti toimii? Joo, jos mä aloittaisin oikeastaan siitä, että meillä on kaksi eri myyntikulttuuria. Suomalainen myyntikulttuuri ja eteläafrikkalainen ja jatkossa sitten vahvemmin myös afrikkalainen kulttuuri. Niin mä sanoisin, että ja mä peilailen nyt myynnin kehittäjänä sellaisella 15 vuoden kokemuksella vähän myös muiltakin markkinoilta, niin ensinnäkin suomalainen myyntikulttuuri on noin lähtökohtaisesti suoraviivaisempi kuin mihin sä törmäät muualla. Ja se johtuu ihan puhtaasti siitä, että tässä myyntikulttuurissa sä voit soittaa vaikka presidentille ja sulla on mahdollisuus jopa ihan saada se presidentti kiinni ja käydä se sun asias läpi. Eli täällähän on tällainen hyvin vahva cold call -perinne tästä syystä. Etelä-Afrikasta se puuttuu, koska se on hyvin verkosto network -vetonen markkina. Eli siellä ei otetakaan niitä cold calleja tai kylmiä puheluita samalla tavalla. Ja siellä pitää toimia enemmän
verkostojen kautta, tuntee ihmisiä, tuntee ihmiset, jotka tuntee ihmisiä, ja pystyä hyödyntämään sitä verkostoa. Ja tämä ekosysteemi ja verkostojen hyödyntäminen myyntityössä, erityisesti yrityksille, jotka lähtee rakentamaan kansainvälistä myyntiä ja vientikyvykkyyksiä, on usein sellainen iso kompastuskivi, johon kaadutaan. Ja tästä syystä tällaisten niin kuin ekosysteemikyvykkyyksien kehittäminen niin on äärettömän tärkeä. Ja olen törmännyt siihen itsekin omien liiketoimintojen tai asiakasyritysten kanssa, että siihen pitää panostaa. Sinällään sitten, että kun puhutaan ratkaisumyynnistä ja arvomyynnistä, niin täysin samat periaatteet toimii. Sun pitää ymmärtää asiakasta, sun pitää hahmottaa asiakastarve, tehdä sen pohjalta ratkaisuehdotus ja osata kloussata. Se on sitä perusratkaisumyynnin ammattitaitoa. Sitten kun mennään vielä sinne niin kuin arvomyyntiin, niin mulle arvomyynti on hyvin pitkälle luottamuksen rakentamista yhdessä sen koko toimittavan ekosysteemin kanssa. Me totta kai toimitaan hyvin vahvasti verkostoissa sekä Suomessa että Etelä-Afrikassa ja hyödynnetään sellaisia kumppaneita, joita tuotannoissa projekteissa tarvitaan. Ja mä näkisin, että se myyjän ammattitaito tällaisessa niin kuin arvomyynnissä on hyvin pitkälle kytkeytyä asiakkaan liiketoimintaan ja kyetä tulkitsemaan sitä niin, että se oma tarjouma palvelee. Ja hyvin usein liiketoiminnan kehittämisessä se osaaminen löytyy muualta kuin siitä omasta talosta. Mm. Mutta mä sanoisin, että myyntiä meillä sekä Suomessa että Etelä-Afrikassa tehdään arvomyynnin kautta perustuen kuitenkin hyvään ratkaisumyynnin ymmärrykseen. Ja mä sanoisin näin, että tuosta meidän jengistä aktiivisesti uusi asiakashankintaa tai uusi myyntiä tekee 3 henkeä. Joo, kyllä. Mutta kaikki ymmärtää totta kai, että nämä kaikki myy tyyppiset periaatteet. Kyllä. Kiitos, Mika. Tämä on erittäin mielenkiintoista kuulla myös niin kuin eri kulttuureista käsin, mitä tietenkin nyt tässä paneelikeskustelussa pystytään sitten tuottaa, että miten meille suomalaisille voidaan sitten myydä. Kyllä. Hei Veera, jutellaan ihan lyhyesti vielä teidänkin myymisestä, eli minkälaista se Soldemilla on ja minkä kokoinen porukka teillä osallistuu myyntitalossa myyntiin? Joo. Ehkä voisi sillä lailla vähän vielä taustattaa, että me toimitaan jonkin verran poikkeavasti meidän niin kuin tässä contact center niin kuin toimialalla, että on paljon kilpailijoita, joilla on niin kuin paljon asiakkuuksia ja sitten he tekevät niin kuin sillä lailla vähän leveämmällä rintamalla ja me ollaan sitten valittu niin kuin tämmöinen oma polku, että me tehdäänkin sitten vähän suppeammalla asiakassalkulla, mutta me ollaan sitten tosi syvästi ja laajasti siellä pelissä mukana ja oikeastaan tämän niin kuin strategisen tyylin takia niin iso osa siitä myyntipanostuksesta menee sinne meidän nykyisiin asiakkuuksiin. Ja periaatteessa kaikki, ketkä on meidän asiakkaiden, yritysasiakkaiden kanssa tekemisissä, kaikki niin kuin oli se sit meidän esihenkilöitä tai asiakkuusvastaavia, niin kaikki myy sinne. Kaikilla on sitä myyntivastuuta. Ja mä uskon sillain, että mitä useammasta eri roolista käsin me sitä myyntiä meidän asiakkaiden kanssa tehdään. Meillä on kaikki asiakkuudet tosi pitkiä, 10-20 vuotta. Niin mitä laajemmalla rintamalla me tehdään sitä myyntiä, sitä paremmin me nähdään, että mitä tarpeita tuolla on, mihinkä tuo firma on menossa, missä ne kipukohdat on. Ja sitten me pysytään palaamaan meidän niin kuin, omalla puolella katsoa, että siellä näyttäisi nyt menemään tämmöisiä asioita eteenpäin, että mitä me voitaisiin tuolla asiakaspalvelun puolella, myynnin puolella, ehkä tuotekehityksen puolella, missä me voidaan auttaa. Et me ollaan niin kuin paljon sillain viisaampia siinä, kun meitä on useampi ihminen siinä ja vähän eri vinkkeleistä eri ihmisten kanssa siellä tekemisissä, niin sen takia laajalla rintamalla. Mm-hmm. Sitten jos puhutaan siitä, että miten me Soldemin niin kuin kokonaispalvelua uusille asiakkaille myydään, niin siinä on minä ja meidän liiketoimintajohtaja oikeastaan pääosin sitten ja muutamia muitakin aina vaihtelevalla panostuksella mukana ja iso osa siitä työstä menee siihen, että
niin kuin muotoillaan sitä palvelua, että mitä me ollaan nyt oikeasti myymässä. Että toki tämä niin kuin poikkeusaika on vähän pistänyt sitä vauhtia pyöriin, että mikä se on se tulevaisuuden palvelu ja ylipäätään toimiala, että missä me ollaan. Kyllä. Minkäs kokoinen porukka teillä kaiken kaikkiaan onkaan? Eli meillä on 250 henkeä ja heistä noin 30 ihmistä tekee niin kuin meidän loppuasiakkaille, eli asiakkaiden asiakkaille yritysmyyntiä ja sitten muut tekee kuluttajamyyntiä ja tämmöinen jengi. Joo, kyllä. Tämä onkin ihan mielenkiintoinen, millä tavalla ajatellaan nyt tätä verkostoa ja tätä ekosysteemiä, mitä keskustelua Juha tuossa aloitti, niin tässä teillä koko oikeastaan kaikki tekeminen pohjautuu tälle verkostoyhteistyölle. Kyllä. Se on juuri näin. Ja niin kun, joo, on kauhean vaikea lähteä edes mallintaan kauhean tarkkoja myyntiprosesseja. Et siellä pitää olla kaikkien vaan niin kun hereillä siitä, että mikä se, et nähdä ne myynnin paikat ja sitten toisaalta niin kun palata aina sinne kotipesään ja miettiä, että miltä tämä näyttää kokonaisuudessa, että mihinkä meidän kannattaa seuraavaksi sitten satsata. Joo, kyllä. Kiitos Veera. Mika avotti vähän tätä keskustelua jo tästä myyntiprosessista, että mitkä ne vaiheet siellä myyntiprosessista on. Että pystytäänkö me tunnistamaan kertaus Mika vielä, mitä sä nostit? Teidän myyntiprosessiin kuuluu mitä vaiheita? No kyllä se oli asiakasymmärrys, asiakastarve, ratkaisuehdotus, kauppojen kloussaus. Ja sitten kun sitä lähdetään tältä pohjalta viemään sinne niin kuin arvomyynnin puolelle, niin proaktiivisuus, liiketoimintaymmärrys ja sen pohjalta luottamuksen rakentaminen synnytetään parhaimmillaan deal flowta, joka on sitten jo ihan huippumyyntiä. Ja tämä on, nyt mä puhun vähän niin kuin meidän näkökulmasta, mutta sitten mä puhun myös mitä myynninvalmentajana mä näen muissa organisaatioissa. Kyllä, kyllä. Katri, nyökyttelet siellä, miltä tämä kuulostaa tämä myyntiprosessi, minkä Mika kuvasi. Mä vähän haastan sitä, koska meillä toi vaihe menee hirveän nopeasti, niin jos miettii sitä ajallista. Se voi mennä yhdessä Teams-palaverissa, että päädytään siihen, että asiakas kertoo, että hän on jo valinnut teidät, mutta katsotaan vielä tätä kokonaisuutta. Mulla on semmoisia esimerkkejä aika paljon. Niin meillä se myyntiprosessi on aika markkinoinnillinen, että viimeksi tänään tuli tällainen lähestyminen, että henkilö kertoi, että olen seurannut teitä pitkään, nyt on aika aktivoida keskustelut ja vähän niin kuin indikoi, että on valinnut meidät, mutta muovataan vielä se. Hän kertoo heidän tarpeestaan, me annetaan siitä näkemystä, sitten menee se tarjousprosessivaihe. Niin meillä markkinointi tekee jo tosi paljon tätä niin kuin etupeltoa, jopa koko aika vähän pidemmälle. Ja me uskotaan siihen ja testataan tavallaan omaa myyntimallia, jotta me voidaan sitä myös niin kuin meidän asiakkaille vielä sitten paremmalla niin kuin näkemyksellä tuoda, että mitä kaikkea me voidaan julkaista jo etukäteen, mitä se asiakas tarvii, jotta se uskoo niihin vahvuuksiin, mitä meillä on, ja lähtee näkemään sen niin kuin kentän tai sen aukon, että hei, tuossa me tarvitaan teidän yritystä, puhutaan siitä sitten palverissa. Niin meillä se on aika jo markkinoinnillinen se myyntiprosessi. Joo, kyllä. Tuohon heti kommentoin Katrille. Tuo on varmaan täysin totta, varsinkin tulevaisuudessa entistä enemmän, jossa tämä business-to-business-myynti siirtyy sinne verkkoon, älykkäät digitaaliset kanavat, jossa jo haetaan sitä asiakasymmärrystä sen verkon kautta. Joo. Tästä tullaan varmasti siihen, miltä se tulevaisuus näyttää, jota nyt 2020 kiihdytti kyllä nimenomaan tähän suuntaan, että myös tässä B2B-puolella asiakas on itse aktiivinen. Kyllä. Ja sehän edellyttää sitä, että myyntiorganisaatiolla, markkinointiorganisaatiolla on entistä parempi kyky kerätä se kaikki insightti ja ymmärrys siitä. Ja ehkä myynnistä on tulossa enemmän asiakkuuksien elinkaarehallintaa, jossa sillä myyjällä on se rooli sitoo yhteen sitä toisaalta myyntiprosessia, toisaalta tarjoamaa ja sitä digitaalista keskustelua asiakkaan kanssa. Kyllä. Tässä oli mielenkiintoisia keskusteluita
mitä nyt tässä avasitte, ja monta eri näkökulmaa on, mistä voitaisiin lähteä niin kuin eteenpäin. Ja mun mielestä on ollut tosi mielenkiintoista, että miten joskus aina ajatellaan, että se myyjän rooli on edelleen niin kuin se tiedon tuoja, vaikka itse asiassa sillä asiakkaalla on kaikki tämä tieto saatavilla jo sieltä niin kuin verkon kautta. Ja itse asiassa nyt jo akateemisessa kirjallisuudessa niin jo 2010-luvulla alettu puhumaan tästä, niin kuin, että myyjä on tämmöinen niin kuin muutoksen arkkitehti. Eli vähän tätä, mitä Mika sä tässä kuvailit, että mikä voisi olla niin kuin itse asiassa se myyjän rooli. Ja tämä oli mielenkiintoista, kun akateemiset kollegat kävi keskustelua tästä teemasta, että miten nyt tämä korona-aika on nimenomaan laittanut vauhtiin niitä suunnitelmia, mitä yrityksillä on jo pitkään ollut siitä, että miten sitä myyntiä tulisi digitalisoida ja miten myynti ja markkinointi tulisi laittaa viime ja vihdoin toimimaan yhteen, mitä Katri tässä toit esille. Joo, on hyvin näkynyt, että tämä on ollut meillä vireillä pitkään, nyt tähän pitää startata ja nyt meillä on niitä resurssejakin, kun ei mennä messuille ja sieltä tulee sitä budjettia, niin näin ne niin kuin dominopalikat lähtee sitten. Joo. Kaatuun. Hei, mä kysyisin Juha sultakin tätä myyntiprosessinäkökulmaa. Eli tässä varmaan voi ajatella, että tässä on myös pikkusen eroja siihen, että nyt Katri te toimitte vahvasti Suomessa. Ja tietysti nyt tässä on tämä kansainvälinen näkökulma, mitä Mika toi myös. Tekin olette siellä KV-markkinassa. No. Millä tavalla sä näet myyntiprosessikeskustelut? Miltä se teillä niin kuin näyttää? Mikä on sellainen niin kuin toimiva myyntiprosessi tänä päivänä? No varmaan ylipäätään se, että ei ole niin kuin yhtä myyntiprosessia. Pitää olla monta ja puhutaan sitten julkissektorin myyntiprosessista yksityisen sektorin Suomessa, Saksassa, semmoisessa markkinassa, mitä kukaan ei tunne verrattuna siihen, missä meidät aika hyvin tunnetaan tänä päivänä ja missä halutaan ainakin kokeilla meitä, niin että siinä on paljon eroa. Toisaalta meillä kaikkein tärkeintä, mitä aloitittekin jo, että ymmärretään se asiakkaan tarve. Se on mun mielestä kaikkein oleellisin ja meillä oikeastaan uusmyynnin rooli ei ole kauhean iso. Ei me vähän kärjistää niin uusia asiakkaita kauheasti tarvita. Meillä on aika hyvä asiakaspohja. Se, mihin me on nyt satsattu paljon, on nimenomaan oppia tuntea niitä meidän nykyasiakkaita entistä paremmin ja luotu malleja siihen. Nyt tässä kevään aikana ollaan seurattu tämmöisiä customer team-malleja, jossa on customer lead johtaa tiimiä siellä lähellä asiakasta. Sitten meillä on niin kuin, mekin puhutaan jo meillä tämmöistä grupista, eli meidän eri liiketoimia, ja sitten meillä on niin kuin vielä account-tiimi päällä, jotka jakaa taas sitä tilannetietoutta ja keksitään yhdessä ratkaisuja sinne asiakkaille, jotta me näyttäydytään asiakkaalle taas yhtenä koforena. Näissä meillä on ollut aika paljon niin kuin painopisteet, nyt mietitään, miten me saadaan tämmöiset sisäiset mallit tuotua, että meillä on koko ajan tuntosarvet siellä projekteissa lähellä, ja sitten kuitenkin mietitään vähän taktisemmin, strategisemmin asioita, ja sitten meillä on riittävästi actioneja siellä asiakasrajapinnassa. Et painopisteet meillä on melkein ollut tässä niin kuin account management puolella ja sinne luoda innovatiivisia malleja. Joo, kyllä. Eli korona on vienyt entisestään tämä keskittymisen siihen olemassa oleviin asiakkaisiin. No kyllä, näin voi sanoa, että viime vuonna kun lockdown iski, niin kyllä se, mihin piti paukut laittaa, niin nimenomaan ne olemassa olevat hankkeet ja olemassa olevat asiakkuudet siinä hetkessä, että siinä kirjoitettiin semmoinen pelikirja. Mm. Juuri näin. Joo, tää sä kerroitkin, että on hyvä olla niin kuin erityyppisiä näitä myyntiprosesseja. Ja tää on itse asiassa semmoinen todella mielenkiintoinen teema tässä Robins-tutkimushankkeessa, niin meillähän on ollut mahdollisuus kerätä aineistoa myös niin kuin muista yrityksistä ja laaja-alaisesti niin kuin kansainvälistä kasvua tekevistä suomalaisista yrityksistä. Ja niissä näyttää siltä, että se myyntiprosessin kaava on suhteellisen sama. Eli että se myyntiprosessi viedään aina samantyyppisenä niihin eri maihin. Ja tämä on todella mielenkiintoinen niin kuin havainto, mitä tällä hetkellä nyt sitten tietysti tuossa tutkijatiimin kanssa ollaan käyty läpi, mutta että sitten tietenkin se, että mitä me myös myyntiprosessilla tarkoitetaan.
Eli toisille se myyntiprosessihan tarkoittaa sitä, että mitä meillä ehkä siinä kohtaamisessa tapahtuu ja sen yksittäisen niin kuin asiakkaan kanssa. Vai ajatellaanko me myyntiprosessia itse asiassa sieltä markkinoinnista, sen tietoisuuden herättämisen kautta, että tähän liittyy tosi paljon sitten näitä niin kuin erityyppisiä myös määrittelykysymyksiä. Että näissä menestyvissä suomalaisissa kansainvälistä kasvua tekevissä yrityksissä, mihin tekin kaikki, jokainen teidän yritys tietenkin kuuluu menestyviin yrityksiin, mutta nyt kun ollaan nimenomaan fokusoitu näihin, jotka on niin kuin, onnistuneet tosi hyvin niin tässä kansainvälisessä myynnissä, niin tämmöinen havainto on tehty. Mitä sitä herättää? Jos jatkaa tästä, joo, näin se varmasti on, että kyllä ainakin itse ajatellaan niin, että se on aika laajasti pitäkäytävä myyntiprosessi ihan sieltä niin kuin myynti- ja asiakkuusstrategiasta lähtien ja tosiaan niin kuin markkinointi tiiviisti mukana siinä sitten ja account-based marketing ja tämän tyyppiset kaikki. Sitten ne on erikseen niin kuin tarjousprosessi vielä ja siinä on ehkä ne 4 vaihetta ja muuta mitä on, mutta myyntiprosessi toki mielestäni on myös paljon laajempi. Saanko Juhalle kommentoida? Hienoa, kun nostit tämän asiakasymmärryksen esille osana teidän keskittymisaluetta. Mun oma kokemus on se, että sitä tarvitaan myynnin kehittämisessä erityisesti siitä näkökulmasta, että ruvetaan ymmärtämään asiakkaan ostoprosessia. Usein törmään siihen myynnin ongelmatilanteissa, että myyntiprosessi toimii, mutta osana sitä myyntiprosessia ei olekaan hahmotettu, että asiakkaan ostoprosessi ei etene samalla tavalla kuin myyntiprosessi. Ja tietyllä tavalla tämä ymmärrys siitä asiakkaan ostoprosessista on sitä asiakasymmärrystä parhaimmillaan, mitä pitää hyödyntää myynnissä. Ja usein siis törmään tällaisiin tilanteisiin, että vedetään liikaa siitä omasta näkökulmasta ja unohdetaan tämä outside-in näkökulma. Mm-hmm. Ihan vaan kommenttina. Hyvä nosto. Juuri näin. Haluaako Katri kommentoida ja Silvana Veera sulle? Joo. Asiakkaan ostoprosessi mun semmoinen niin kuin suosikkitermi tai tavallaan konsepti. Ja sitten ehkä tuohon vielä se ulottuvuus, että koko aikahan siellä ruuhkaa niissä, ketkä vaikuttaa ja on mukana siinä asiakkuudessa miettimässä, jos vaikka Goforen kaltainen palveluntarjoaja haluaa myydä jotain, niin siellä on asiakkaalla asiantuntijat ja erilaiset vaikuttajat ja teknologiakonsultit. Ne on tekemässä sitä ostopäätöstä. Ja meidän asiakkaat ihmettelee sitä, että miksi se asiakas vähäksi aikaa vetäytyy ja vähän niin kuin kylmenee siinä päätösprosessissa. Ne tekee tätä sisäistä jumppaa ja mietintää ja sitten yritykset miettii, että miten me päästään siinä olemaan mukana ja tukena. Kun pitäisi ymmärtää niiden eri ostopäättäjien vähän rooleja ja motivaatioita, että kuka katsoo rahan näkökulmasta, kuka katsoo laadun, kuka teknisen kompetenssin, niin siellä on aika monta sellaista niin kuin sisäistä vetovoimaa, mitä pitää ymmärtää. Joo, ja jos saa kompata tuohon, niin tuosta nousee just se, että liian usein organisaatioissa jäädään oikeasti pähkiin sitä niin kuin ratkaisumyyntihenkisestä keissiä niin kuin sinne organisaation sisälle, että miten me tämä ratkaistaan. Kun voisi ihan hyvin jutella sen asiakkaan kanssa ja mielellään jopa yhdessä johtaa sen kaupan just sillä nostoprosessin kautta niin kuin tarvittavaan lopputulokseen, että tapahtuu edelleen meilläkin, koitetaan päästä siitä eroon, että on niin kuin ensimmäinen, että kysy asiakkaalta. Mm. Jos mulle tulee kysymys, että mitä hän se asiakas haluaa ja muuta, niin miksi et kysy siltä? Kyllä. Haluatko vielä tähän? No joo, mulla oli tässä montakin pointtia, katsotaan muista, mistä mun pitikään napata. Mä oon tällä perinteisesti ollut aina sitä, niin kun, että myynti on ykkönen ja markkinointi siinä sitten tukee kakkosena, mutta niin kun on pakko ollut tässä viime aikoina niin kun, todeta se, että sitä markkinointia tarvitaan ihan niin kun, tosi tiiviisti siinä mukana. Ja jos sanotaan, että kaikki myy, niin kun, kaikki myöskin markkinoi ja tuottaa sitä, niin katsoo, että minkälaista sisältöä pitää tuottaa. Että ainakin meidän alalla ja varmaan aika monellakin alalla sillain, niin kun, tulee semmoista polarisoitumista, että yritykset tekee koko ajan laajempia ratkaisuja ja asiakkaan on vaikea niin kuin nähdä, että no, tuolta olisi mahdollista saada nyt tota ja tota, mutta niissä on oikeasti hyviä, niin kuin mikä se kore juttu on. Se on vähän niin kuin hähmästä monesti ja siinä tarvitaan niin kuin tosi hyvää sisällöntuotantoa, että miksi toi Soldam on just oikeasti se paras myynnillisen asiakaspalvelun tuottaja, miksi ne ylipäätään on tällä alalla, niin se ei niin kuin siihen tarvii tosi paljon lunastusta tai niin kuin osoitusta niille sanoille sieltä just esimerkiksi niin kuin
sen sisällön tuotannon ja markkinoinnin puolelta. Ja sitten mulla oli joku toinenkin hyvä pointti liittyen ehkä tuohon, mutta voidaan jatkaa tässä. Jatketaan tästä. Eli nythän tässä tosi hyvin näkyy myös tämä, niin kuin se, että miten hyvin me ymmärretään, että mikä se meidän arvolupaus on siinä meidän yrityksessä ja millä tavalla me tuodaan asiakas tietoiseksi myös siitä meidän arvolupauksesta, osallistetaan keskusteluihin. Ja meillä oli Robins tutkimushankkeessa mahdollisuus tätä tutkia, myös puhuttiin ja rakennettiin tätä tämmöiseen niin kuin myyntiekosysteemi kokonaisuuteen, eli itse asiassa sillä tavalla, että se pitäisi muistaa, että ei pelkästään niin, että se myyntiorganisaatio tuottaa arvoa sille asiakkaalle, että jos asiaan tarkkoja ollaan, niin mehän niin kuin tarjotaan se arvolupaus, johon asiakas sitten asiakkaan puolen edustajat joko tarttuvat tai eivät tartu. Ja itse asiassa sillä sisällöillä jo, mitä tässä on vähän puhuttu, että millä pystytään niin kuin auttamaan asiakasta jo siinä ostopäätösprosessin aikana, niin asiakas siellä jo keskenään omassa ekosysteemissä pystyy sitten niin kuin itsekseen tuottaa arvoa niiden sisältöjen pohjalta, joka sitten osaltaan niin kuin edistää tai sitten ei edistä sitä polkua riippuen sitten siitä, miten hyvin se myyntiorganisaatio onnistunut. Ja itse asiassa tämä, että meidän pitäisi päästä paljon nopeammin aikaisemmassa vaiheessa asiakkaiden kanssa sinne niin keskusteluihin. Saanko tuosta arvolupauksesta lyhyen Joo. kommentin? Ja sitten tuossa on tärkeää arvolupauksessa, että se generoituu niillä eri kanavilla, missä se asiakas sitä ostopäätöstä tekee. Ja tässä meidän asiakasyritykset kipuilee, että ne itse tietää, mikä se arvolupaus on, mutta sitä ei saada sanotettua sinne sisältöihin. Myyntikohtaamisissa se ehkä tapahtuu, mutta jos emme saada niitä sisältöihin, niin niitä myyntikohtaamisia ei oikein saada aikaiseksi. Niin se arvolupauksen tavallaan sanottaminen monikanavaisesti rakentaa luottamusta sille asiakkaalle, että ne on just hyviä tässä asiassa, mitä mä nyt tarvin. Mutta jos se tulee hähmäisesti eri sanoilla, niin se asiakas hämmentyy. Joo, kyllä, erittäin hyvä pointti. Juha? Niin, mä voisin jatkaa jo siihen, että ehkä tässäkin kääntäisin just sillään päin sen asian, että aidosti asiakas lähtöistä on, että tiedetään ja jutellaan ja muuta, että mikä se asiakkaan arvostama asia on, että minkälaista arvoa sun pitää tuottaa tietyssä missäkin asiakkaassa, että ei varmasti yleistä arvolupausta voi antaa kaikille, se olisi silkkaa höttöä. Totta kai meillä on perusjuttuja organisaationa, minkä varaa firmakin on perustettu ja uskotaan niihin juttuihin ja muuta, mutta sitä aidosti meidän pitää myös asiakkaille tehdä se arvolupaus siihen projektiin, asiakkuuteen, hankkeeseen liittyen. Mun mielestä keskeistä on kyllä siinä mennä niin kuin hyvin konkretian tasolle, että meillä on jokaisessa uudessa projektissa, kun startataan, niin sovitaan siellä, että minkälaista arvoa me halutaan tuottaa, tämän projektin pitää tuottaa, ja meillä on myös mittarit valjastettu sitten seuraan, että toteutuuko nämä asiat. Niin mä itse tykkään, että se olisi mahdollisimman konkreettista ja tolla tasolla se arvon tuotto. Ja myös sen seuranta. Joo. Tuohon voisi vielä jatkaa, että melkein sanoisin, että kauppoja ei synny, jos ei oikeaa asiakkaalle kohdennettua arvolupausta pystytä rakentamaan. Ja tässä oli tosi mielenkiintoinen pointti Katrilla, että et teillä asiakkaat kelaa sitä prosessia, jotkut asiakkaat, ikään kuin pikakelauksella. Tämän mahdollistaa digitaalinen kanava, jos asiakas itse on proaktiivinen. Ja sitten jos tämän sitoo vielä siihen niin kuin myyjänä toimimiseen, siis siihen myynnin maailmaan, ja yksittäisen myyjän näkökulmasta usein keskeinen haaste kaupojen tekemisessä on, että hän ei välttämättä oikein ymmärrä sitä, missä vaiheessa asiakkaan ostoprosessia hän on. Ja mä sanoisin näin, että nyt tämä digitaalinen maailma lisää sitä osaamisvaatimusta myyjälle tältä osin. Se ei ole enää suoraviivainen 1, 2, 3, 4, vaan asiakkaat etenee eri tahtiin. Silloin kun yksittäinen myyjä ei hahmota sitä, missä vaiheessa asiakkaan ostoprosessia hän liikkuu, hän tekee väärään aikaan erilaisia liikkeitä ja kauppoja ei synny. Ja tämä on minusta sellainen asia, joka tulee korostumaan nyt covidin jälkeen hyvin voimakkaasti. Ja tämä on se muutos,
jota me eletään tässä parhaillaan. Näin mä uskaltaisin väittää. Mä annan Veeralle nyt seuraavaksi, ja tämä on todella mielenkiintoista, koska jossain vaiheessahan 2010 alettiin miettiä, tarvitaanko me myyjiä enää ollenkaan. Ja nyt sitten tuli COVID, ja ajatellaan, että tämä vaan kiihdyttää tätä myynnin digitalisoimista, ja me ollaan keskustelussa, että me tarvitaan juuri asiantuntavia osaajia, tietysti eri rooleihin, mitä Juhakin tuossa jo kertoi, että on erityyppisiä uusia rooleja myös myynnissä. Kyllä. Ja just näin, että mun mielestä niin kun meilläkin näkee, että niin kun yritysmyyjät, jotka tekee loppuasiakkaan sitä kauppaa, niin se osaamistasovaatimus on sillä lailla noussut, että pitää olla siinä alussa niin kun tosi taitava pelisilmä ja reagointi, että niin kun haistaa, että mikä se asiakkaan tarve ja huoli on, ja sitten toisaalta, että miten sitä myyntiä tämän kanssa kannattaa tehdä, että mikä kanava valitaan, onko se asiakas semmoinen, niin kuin vaikka minä olen, kun jos mä saan jonkun yritysmyyntipuhelun, niin sitten mä annan niin kuin vaikka 3 minuuttia aikaa ja sanon nopeasti se asia, ja sitten mietitään, niin kuin, onko tämä samantyyppinen, vai sitten osa yritysasiakkaista on kumminkin niitä, jotka haluaa niin kuin käydä sen rauhassa ja ottaa niin kuin useamman eri kohtaamisen, ja otetaanko kuva niin kuin Teamsia ja kuvaa mukaan vai mitä. Et siinä on niin kuin tosi paljon sellaista reagointia ja pelisilmää siinä ihan niin kuin alkuvaiheessa. Et sen takia jotenkin niin kuin se digitalisaatio on tuonut niin kuin helpotusta, mutta toisaalta tämä tilanne on nostanut myöskin ihmisten niin kuin vaatimustasoa. Et se ihminen, joka sen asiakkaan ottaa vastaan, niin se on niin kuin tosi isossa roolissa, että lunastaako se kaikki ne lupaukset, asiakaspalvelussa lähteekö se pallotteleekin sitä ihan väärään digiputkeen ja siitä tulee paljon häiriökysyntää ja niin kuin turhaa työtä, vai onko tämä ihminen semmoinen, joka osaa niin kuin ottaa kokonaisvaltaisesti sen asiakkaan vastaan ja niin, että siitä ei tulekaan semmoista niin kuin, sillisalaattia siitä hommasta. Nyt kun teitä kuuntelee, niin tässä alkaa tuntemaan melkoisia vaatimuksia tänne korkeakoulun suuntaan, koska mehän parhaassa tapauksessa pyritään nyt sitten niin kuin rakentamaan tätä tulevaisuutta sitä kautta, että sekä täällä niin kuin alemman korkeakoulun tasolla rakennetaan tulevaisuuden potentiaalisia myynnin tekijöitä ja aivan niin kuin sitten maisteritasolla tähän kansainväliseen liiketoimintaan osaavia myynninjohtajia. Tietysti sitten sen jälkeenkin tätä jatkuvan oppimisen palveluiden kautta sitten osaajia. Niin jos puhutaan ihan siitä myyntityöstä, niin minkälaisia osaamisia siellä oikein tänä päivänä pitää olla teidän mielestä? Et minkälaisia tyyppejä te rekrytoitte sinne myynnin tehtäviin? Saanko aloittaa? Yes. Mä tuosta ostoprosessista vielä jatkan ja sitten tähän, että minkälaiset tyypit, niin aika monesti näkee sellaista, että yritys pitää vaikka webinaarin ja sitten ajattelee, että se lista on heti soitettavaa niin kuin, tavallaan uutta myyntivalmista liidiä. Mutta jos se webinaari on vaikka joku aloittaa teidän toimialalla jotain trendejä, niin sehän on vasta kiinnostus ja sellainen niin kuin innostusvaihe. Ja sitten pitää olla niin kuin aika pitkälle vietyjä ne tämän jälkeen, että se ei ole soittovalmis lista siitä, niin kuin, että sun pitää myynnin ja markkinoinnin rooleissa ymmärtää, että missä kohtaa sitä tiedon tasoa ja ostopolkua tosiaan se asiakas on menossa. Ja siihen vaaditaan sellaista niin kuin tunneälykkyyttä, herkkyyttä ja mun mielestä sitkeyttäkin tietyllä tavalla, että ei kaikki, mikä verkossa liikkuu, ole liidi, siis niin kuin sanan siinä merkityksessä, vaan se on kiinnostunut, se on harkintavaiheessa, se miettii ja pohtii ja tekee sitä sisäistä speksausta, toki siinä pitää olla osata auttaa, niin tällainen niin kuin monikanavaisessa ympäristössä tunneälykkäästi toimiva henkilö on oikein erinomainen myyntihenkilö tänään ja tulevaisuudessa. Kyllä, eli tämä digitaalisuuden vaade on tosi korkea myös, mutta sitten tunneälykkyys, eli tosi vahvasti tämmöistä niin kuin psykologista pelisilmää ja ihmisenä ihmiselle olemisen taitoa. Joo. Minkälaisia tyyppejä, Juha, te mieluiten rekrytoitte myyntiin? Loistavia ajatuksia oli tuossa, ja meitä ajattelee, niin kyllähän se niin kuin myyntitiimi on vähän niin kuin jalkapallojoukkue tai jääkiekkojoukkue, että siellä on erilaisia rooleja ja sijaa erilaisille rooleille. Keskeistä on varmaan kyllä se, että niin kuin ollaan tiimipelaajia niin kuin sisäisesti, mutta myös asiakkaalle päin yhtä lailla ja pystytään tekemään niin kuin yhteistyötä. Et ei semmoiseen sankarimyyntiin meillä oikein uskottu oikein koskaan. Ja monipuolisia, mutta kyllä varmaan korostuu semmoinen, että jos me pystytään automatisoimaan myynnissä tiettyjä asioita, jättää niitä rutiineja pois, meidän ei tarvitse jotain
laskutusraportteja tai muuta toimitella asiakkaalla, niin voidaan keskittyä siihen asiakkaan hurmaamiseen ja välittämiseen ja tämän tyyppisiin asioihin, niin kyllähän ne tulee korostua varmaan jatkossa. Mutta kyllä sitten asiantuntemus on, mitä meiltä varmaan asiakasena odottaa, että joka kohtaamisella, kun vaikka myynti tai ostoprosessi etenee vaihe vaiheelta, niin pitää aina pystyä tuomaan enemmän ja enemmän. Ja se vaatii myös sitä, että sitä tiimiä pitää aina niin kuin rotaatiota olla siinä, että eri vaiheissa tuoda älykkäästi oikeanlaista osaamista. Että ne on kuitenkin pitkiä, voi olla kymmenien palvereen putkia, että pystytään vetämään semmoiset läpi ja siinä on ne roolitukset kunnossa, jotta asiakas saa aina joka kohtaamisella jotain uutta, niin se on ehkä oleellista. Mutta summa summarum, erilaisia rooleja tarvitaan, mutta varmasti korostuu kyllä tämmöiset tunneälypuoli ehkä tulevaisuudessa enemmän. Et jos ajattelee itselläkin silloin reilu 20 vuotta sitten myyntiä tehneenä, niin lähes 30 muuten kamalaa, niin siis tämä tämmöinen, niinku, että sä yksin teet sitä kauppaa ja oot tuolla kentällä, niin siis sullakin niinku, tämä just, että tämä tiimityö ja se, että yhdessä tehdään ja päästään niihin ratkaisuihin, siinä on koko ajan, se tiimi vaihtuu koko ajan, mutta siinä on ehkä sitten kuitenkin joku tietty henkilö, joka kulkee asiakkaan kanssa sitä matkaa. Joo, toisaalta omistajuus on tosi tärkeä. Joo. Myös, että joku aidosti omistaa sen jutun ja vie sitä mallikin, jos sitten pitää palkita ja silloin kun sä omistat, sun pitää omistaa asiat. Mutta semmoinenkin on tärkeää, että ei voida tietysti jättää vaan tiimin vastuulla asiaa, mutta se, että sä vedät sitä tiimiä siinä kohtaa ja onnistuneesti maaliin ja se on tiimityötä. Veera, te rekrytoitte myös myyjiä, niin minkälaisia tyyppejä te rekrytoitte? No meillä on tietysti niin kuin vähän ehkä eri tilanne kuin sitten semmoisessa niin kuin haastavammassa B2B-myynnissä. Toisaalta B2B-myyntiin ehkä sillä myyntikokemuksella on niin kuin isompi osuus, mutta kyllä meillä niin kuin se pääasiallinen fokus on siinä, että täytyy olla halu kehittyä niin kuin myyjänä ja nähdä se, että näistä myyntitaidoista on mulla joko tässä myyjän työssä tai jossain seuraavassa ammatissa hyötyä. Että se niin kuin on semmoinen ehdoton, mikä siellä täytyy olla pohjalla ja mitä pyritään paljon siinä sitten niin kuin tarkastelemaan, että löytyykö sitä. Se sosiaalinen pelisilmä koko ajan korostuu kyllä niin kuin enemmän ja enemmän, se on kyllä myöskin tärkeä samoin kuin tässä tuli just niin, tämä tiimi niin kuin yhdessä myyminen, että ei meilläkään niin kuin myyntiä tehdä tiimin kanssa, että sillä täytyy olla myöskin kyky siihen. Ehkä sitten jos puhutaan ihan meidän niin kuin, nuorimmista työnhakijoista ja työntekijöistä, niin se on oikeastaan ollut tämmöinen niin kuin korona-ajankin huomio ja trendi, että kaikille se työ ylipäätään ei ole niin kuin se ykkösjuttu tai edes kakkos- tai kolmosjuttu elämässä. Ja jos myynnissä haluaa kehittyä, niin siitä ei tule mitään, että silloin tällöin sitä työtä tekee ja siinä oppii. Että jos se voi kestää vaikka puoli vuotta, että pääsee hyvin niin kuin perehtyyn siihen myyntiin ja sitten jos ei sitä teekään täysillä, niin se on niin kuin mahdoton yhtälö sitten työntekijälle ja työnantajalle semmoinen, että se on ehkä tullut semmoisena uutena asiana tässä, että meidän täytyy varmistaa, että onko tälle työnhakijalle työ tärkeää ja siinä ylipäätään niin kuin kehittyminen. Kyllä. Mä oon itse iloinut siitä, että kun ajattelee tämmöistä niin kuin tämän päivän myyntityötä, että kun todellakin, että siihen tiimiin tarvitaan erityyppisiä, niin kuin olette kertoneet, erityyppisiä niin kuin osaajia, eli sinne aika lailla erityyppisillä niin kuin taustoilla, niin kun pystyy onnistumaan tosi hyvin osana niin kun sitä tiimiä. Ja sitten tietysti tämä tämmöinen niin kun digitaalisuus, tekoäly, yleensä niin kun automatisointi, kehittyneet teknologiat osana myyntiä on lisännyt ihan selkeästi myyntityön arvostusta ja sitä, että hei, että se tarjoakin monia erityyppisiä tehtäviä. Itse olen niin kun iloinut tästä, että selkeästi yhä useampi ajattelee, että hei, että myynti voi olla niin kun mulle mahdollinen ammatti tulevaisuudessa. Oliko sulla Mika tähän? Joo, mä ihan kommentoisin tähän niin kuin tulevaisuuden myynnin taitoihin ja skillseihin. Me ollaan nyt vedetty muutamienkin myyntiorganisaatioiden kanssa läpi tällainen Future Skills-prosessi, jossa myynti itse pohtii sitä, mitä taitoja tarvitaan. Ja erityisesti nyt tämän vuoden puolella, kun ruvetaan jo vähän näkemään, että ollaan tästä pandemiasta tulossa ulos, niin on painottunut se ensinnäkin, että myynti ei palaa enää siihen samaan, mitä se oli 2 vuotta sitten. Eli digikanavassa tehdään
entistä enemmän töitä, jossa pitää pystyä samalla tavalla kuin tässä niin kuin fyysisessä maailmassa luomaan merkityksellisiä asiakaskohtaamisia ja tuomaan tätä Juhan esille nostavaa arvoa. Ja siinä myyjillä pitää olla kyvykkyys rakentaa sitä asiakasymmärrystä ja insightia ihan eri tavalla. Ja sitten toisaalta se, että et nyt oikeastaan niin kuin kaikilla elämänalueilla niin tämä pandemia on kiihdyttänyt niitä tiettyjä trendejä myös myynnissä. Niin kuin Pia hyvin tietää, niin myynnissä on jo pitkään puhuttu siitä, että myyjistä tulee liiketoimintakonsultteja ja liiketoiminnan ymmärtäjiä. Ja sehän asettaa sellaisia vaatimuksia sitten myynnille, että miten sä fasilitoit, miten sä kehität sitä asiakkaan liiketoimintaa, koska tämä on tärkeä osa myyjän ammattitaitoa. Ei asiakas aina tiedä oikeaa vastausta. Erityisesti kompleksisessa maailmassa niitä palveluita, mitä Katri myy tai mitä Juha myy, se on aika pitkällä asiakkaan kanssa matkan kulkemista. Ja sen matkan kulkemiseen tarvitaan muutakin kuin kykyä kysyä kauppaa. Kyllä. Ja tämän tyyppiset asiat korostuu totta kai näiden soft skillsien ympärillä. Joo, mulla tuli itse asiassa sellainen mielenkiintoinen tuossa meidän maisteri koulutuksessa tuli esiin, että itse asiassa yksi kokenut kansainvälistä myyntiä johtava henkilö sanoi, että itse asiassa myynti on muuttunut sellaiseksi, että koko ajan pitää varmistaa, että kukaan ei sano siinä matkan aikana ei. Eli että hän toi tällaisen niin kuin näkökulman, että pitää varmistaa se, että kukaan ei niin kuin sano siinä tiimissä matkan varrella ei. Kiitoksia vaan sinne Workdaylle ja Jukka Soinille. Tämä oli upea kommentti. Me voitaisiin siirtyäkin keskustelemaan nyt nimenomaan siitä, että mitä tämä COVID-19 on tuonut teidän yritysten arkeen. Eli miten te olette sopeuttaneet omaa toimintaanne nyt tähän aikaan. Me vähän puhuttiin tästä jo, että tässä on tullut, että olemassa oleviin asiakkaisiin ja siellä siihen asiakasvuorovaikutuksen niin kuin syventämiseen ja selkeästi tämä tämmöinen markkinoinnillinen tekeminen on niin kuin vahvistunut, digitaalinen markkinointi. Ja ehkä tähän vielä semmoinen, että jos ajattelee ihan näitä kaupallisia stadeja, mitä ollaan saatu kuulla, että etänä ollaan entistä valmiimpia tekemään niin kuin isoakin kauppaa. Eli itse asiassa ollaankin siellä niin kuin niissä hintaluokissa, mitä usein siellä niin kuin kompleksisessa B2B-ratkaisuarvomyynnissä ollaan. Niin jutellaan vähän tätä, että mitä te olette muuttaneet omissa organisaatioissa? Kuka haluaisi avata? Mä voin vaikka. Joo, kiitos Veera. No tietysti se oli iso muutos, että niin kuin monessa muussakin paikkaa, niin ihmiset hyppäsivät tekemään kotiin töitä ja myyntiä. Ja se on ollut meidän toimialalla semmoinen niin kuin kiitollinen tilanne, että se on ollut meillä mahdollista. Niin kuin yksi puoli on esimerkiksi varsinkin siinä niin kuin yritysmyynnissä ollut toki se, että tämä ei ole missään nimessä, vaikka me ollaan pärjätty tuloksellisesti hyvin, niin ei tämä ollut helppoa ja se on ollut niin kuin meidän myyjät kohtaa tosi rankkoja tarinoita siellä arjessaan. Ja oikeat tuotteet oikeille toimialoille, oikeille kohderyhmille ja asiakkaan auttaminen sen sijaan, että myydään niin kuin isoja investointeja, niin kyllä siitä on tullut niin kuin tosi semmoinen vahva punainen lanka. Ja miten säilyttää semmoisessa tilanteessa sit siinä niin kuin, tiiminvetäjänä semmoinen, että niitä tilanteita pystytään purkamaan, mitä sieltä asiakkaalta tulee, mutta ne ei ole kumminkaan niin kuin liian synkäksi piirreksi siihen, että se pysyy semmoinen niin kuin ratkaisukeskeisyys, niin tosi vahvaa tasapainoilua sen kanssa, että miten tämä homma niin kuin pysyy sillain voittopuolisesti kumminkin niin kuin mukavana. Ja sitten ihan niin kuin meidän yrityksen Soldamin palveluiden myynti, niin tietysti on ollut tärkeää ja moni yritys on niin kuin nopealla vauhdilla vienyt kivijalka myyntiä sinne verkkoon ja verkkokauppojen joko ne on ollut pystyssä tai sitten ne on nyt nopeasti pystytetty ja niin sinne on pitänyt tuoda sitä myynnin tukemista ja se on nyt se meidän niin kun ala. Meillä on paljon neuvotteluita nyt käynnissä ja jonkin verran sitä tehdään, että me ollaan siellä verkkokaupassa auttamassa sitä ostamissa ja helpottamassa sitä ja niin kun parantamassa sitä konversioa, että semmoinen niin kun teknologian ja ihmisen yhdistäminen ja se ihmiseltä ihmiselle siellä teknologian takana, niin kyllä siitä on tullut nyt niin kuin sellainen
kiihdytyskaistalla se meidän juttu, ja nyt me haetaan hyvää sellaista komboa, että miten me myydään niin kuin sitä ihmistä ja sitä teknologiaa yhdessä. Me ei olla teknologiatalo itse, niin tässä on vielä jonkin verran työstettävää. Joo, mutta todella tämä kuulostaa nyt vähän siltä, mitä Juha, sä toit, kun me käytiin keskustelua sitä myyntiprosessista ja sitä, että ei ole niin kuin yksittäistä yhtä myyntiprosessia, että myös niiden niin kuin eri tarjoamien niin kuin tietynlaista niin kuin integrointia. Sitten meidän tässä niin kuin tietyllä tavalla myynti johtaa sitä niin kuin kokonaisuutta. Et jotenkin mä näin niin kuin vähän samantyyppisiä niin kuin elementtejä tässä, että ei olekaan aina puhtaasti tämä B2B, B2C, vaan että meillä on siellä viime kädessä ihminen, ketä me autetaan edistämään siinä omassa liiketoiminnassaan. Mutta miten, Juha, teillä on Koforella näkynyt nyt tämä, mitä toimenpiteitä COVID vahvisti, mitä teitte? Joo, no siis isossa kuvassa makrotasolla niin ollaan niin kuin onnellisessa asemassa tietysti oltu, että ollaan siinä bisneksessä digitaalinen transformaatio ja digitaalinen liiketoiminta, digitaalisempien yhteiskuntien rakentaminen, että ehdottomastihan tämä kiihdyttää ja on kiihdyttänyt ja tulee kiihdyttää tätä vauhtia entisestään. Useilla toimialoilla, tai kaikilla toimialoilla voisi oikeastaan sanoa näin. Et siinä mielessä tämä on ollut, niin kuin, ei varmaan tämmöistä kriisistä voisi sanoa niin kuin hyvä juttu meille, mutta pitkä syöksä näin. Silloin kun tämä tapahtui nopeasti, niin olihan tässä meillekin uutta ja meidän asiakkaille uutta. Kvartaali kakkonen viime vuonna, siinä maaliskuun loppupuolella, kun kävi jonain perjantaina siinä selväksi, että maanantaina ei päästäkään näin asiakkaille, lähdettiin keskustelemaan heidän kanssa, että miten me saadaan saumattomasti jatkettua meidän tekemistä, joka osittain me on oltu aika lähellä, niin kuin perinteisessä mallissa, lähellä asiakasta, yhdessä asiakkaan kanssa tehty niitä ratkaisuja, niin nyt sitten nopeasti pitää mennä pois siitä etämoodiin, ja sehän meni hienosti, mutta kyllä me aika paljon tehtiin työtäkin siinä, että koitettiin varmistaa nämä asiat niin kuin asiakkaiden kanssa yhdessä. Neuvoteltiin, intressit oli molemmilla niin kuin saada maailma jatkuu ja tekeminen jatkuu suht normaalina. Julkissektorin myynnissä ja asiakkuuksissa kaikki jatkuu oikeastaan, melkein kaikki jatkuu niin kuin entisellään silloin. Privasektorilla tuli nopea jarrutus kyllä tietyissä hankkeissa, ja kun se epätietoisuutta oli niin paljon, niin vedettiin tiettyjä kehityshankkeita jäihin. Niin kuin aika nopeasti, ja silloin piti myös sitten vaihtaa vähän sitä meidän pelikirjaa, mietittiin, että okei, tämmöinen juttu, miten me tähän reagoidaan, nyt kannattaa laittaa enemmän myyntivoimaa niihin julkissektorin kilpailutuksiin, totta kai olemassa olevien asiakkuuksiin molemmilla puolella, mutta niin kuin uusi myyntivoimaa, että nyt ei kannata niin kuin kylmäsoittotyötä tehdä asiakkaille ollenkaan tuolla privapuolella. Ei saa unohtaa tiettyjä asioita tekemistä, mutta ei niin kuin kannata päätä hakata seinään ja kiusata asiakkaita ja prospekteja. Mutta sitten mun mielestä maailma alkoi normalisoitua, asiakkaat ja prospektit alkoi oppia tässä uudessa normaalissa toimimista jo siinä kesän jälkeen. Syksyllä lähti mun mielestä palautumaan aika hyvin asiakaskysyntä Suomessa, sama Saksassakin, jossa meni kanssa niinku, vaikka autoteollisuus ihan jäi loppukeväästä. Ja mun mielestä tällä hetkellä tilanne on suhteellisen normaali. On pitänyt muuttaa tietysti tekemistä. Mäkin jouduttiin myyntitiimille ottaa heti etämyyntikoulutusta ja kaikkea tällaista, että nyt me ei päästäkään sinne asiakkaalle keskustelemaan. Niin miten tämä myynti ja toisaalta ostoprosessi tapahtuu sitten niin kuin Teamsin kautta ja niin edelleen. Et se oli semmoista uutta oppimista. Eihän sitten kyllä sitä on tehty ennenkin, mutta nyt niin kuin kaikki tapahtuu. Sen kautta. Niin tämä on semmoinen, mitä tässä on vuoden verran opeteltu, ja tämä tulee varmaan kyllä jäämään. Mun mielestä se nyt on opittu toimiin, sanotaan tuommoinen kansainvälinen myynti, vaikka Aasian asiakkuuksiin, vaikka Japaniin päin, niin on vähän vaikeaa uusien juttujen vieminen, että kyllä pitäisi päästä vähän lähemmäksi. Mutta toisaalta sitten ajatellen KV-myyntiäkin, niin toisaalta tämä asettaa vähän tasapuolisempaan asemaan meidät, että ei ne yhtään lähempänä olevat toimijatkaan pääse sen paremmin keskustelemaan, ole päässyt tällaisena aikana. Kääntäen tämä voi tuoda taas globaalia kilpailua enemmän Suomen markkinaan kuin sillä
tekemisen paikalla ja myös sen, mistä myydään, niin sille ei ole merkitystä. Sitten taas tässä on vähän niin kuin molempia puolia. Kyllä, kyllä. Ja se, mikä mun mielestä tässä uudessa ehkä tavassa, mitä on selkeästi nyt yrityksessä nähnyt, on sellainen hyvä puoli, että tämmöinen niin kuin lyhyemmät kohtaamiset edistää sitä asiakaskeissejä. Eli ei tarvita aina sitä kahvikupposta ja tunnin tapaamista, vaan semmoista 15 minuuttiakin. Ja tämä on sovittu se next step, niin jotenkin, niin kuin, mitä teilläkin? Älyttömän tehokastahan se on, mutta ehkä siitä syystä juuri aika myyjiäkin ja ketä vaan kuormittavaa, että se ei ole tekemään content switchiä sitten koko ajan päivän aikana. Joo. Ja kalenterit on täyttynyt ihan samalla lailla kuin ennenkin. Jopa enemmän. Alkuun oli vähän varaakin siellä, mutta nyt on siis kalenteri ihan täynnä ja kun se reissaaminen on pois, niin se tarkoittaa, että se reissaaminen jollakin on palvelu. Niin, kyllä. Juuri. Asiakaskohtaamisia on jopa ehkä enemmän. Joo, kyllä. Hei, miten Katri, miten teillä on muutettu toimintaa COVIDin jälkeen? No, reflektioita sekä meidän asiakkaista että itsellämme, niin nyt sit kaikki aika nopeasti lähti viime kevään aikana webinaareja, erilaisia verkkotapahtumia. Niin nythän niitä on tarjolla meidän kaikkien kohderyhmille ihan todella paljon, niin se tavallaan haastaa siihen, että nyt sun pitää valita se, kenelle tämä webinaari, mihinkä ostoprosessin vaiheeseen, miten me autetaan heitä, annetaan lisäarvo, nyt ei vaan niinku kasvateta niitä liidilistoja tai seuraajalistoja, vaan se niinku on haastanut mun mielestä hyvällä tavalla taas vielä niinku syventää ja käyttää sitä asiakasymmärrystä näiden tapahtumien järjestämiseen, että me saadaan oikeat joukot sinne, ja mun mielestä se on hyvä suuntaus, että määrä ei ole enää se, mitä niin kuin markkinointi ja myynti siitä listalta käy läpi, vaan se, että ollaanko me tavoitettu ne, keiden kanssa me halutaan niitä seuraavia asioita sitten tässä myynti-ostoprosessissa viedä eteenpäin. Hmm. Sitten tuohon kun noista tapaamisista, niin heräsin oikeastaan siihen, että mä oon kahdelta asiakkaalta saanut kiitosta sellaisesta nyt tässä ihan hiljattain, että tunnin palveri oli varattu ja puolessa tunnissa oltiin niin kuin selvillä vesillä. Niin ihanaa, sä säästit mun aikaa, nyt mä kerkeän kunnon lounaan ja WC-tauon pitää ennen kuin tulee seuraava asia. Niin aika jännästi erilaiset asiat nousee sen asiakkaan, niin kuin, se oli jopa semmoinen tunnereaktio, että ihanaa, sä vähän niin kuin pelastit mun päivän, että ei kestänytkään niin kauan. Niin se haastaa meitä myynti-ihmisiä siihen, että osataan kirkastaa se tärkein asia ja sitten jää aikaa sillekin, että vaihdetaan vähän niitä muunkin päivän kuulumisia ja tunnetiloja, että niin kuin ymmärretään, että se myynti ei ole sellaista väsytystaistelua, vaan se on asiakkaan auttamista, myös kuuntelemista. Kyllä, kyllä. Mitäs Mika, miten myynti on muuttunut? Joo, ja tämä on muuten varmaan sellainen teema, joka jää tähän markkinaan. Että niitä automaattisia tunnin kahvi- ja kampaviineritapaamisia ei enää järjestetä, vaan se, mikä voidaan hoitaa Teamsissa, Zoomissa, niin se hoidetaan siellä. Ja sitten tulee ne merkitykselliset tapaamiset, eli etäjohtamisen rooli korostunut, digitaalinen myynti ottanut huimia kehitysaskeleita viimeisen 1,5 vuoden aikana. Ja mä väitän, että se tulevaisuus on hybrid-myyntimalli, jossa myyjätkään ei enää tee pelkästään sieltä toimistolta käsin töitä, vaan liikkuu eri kanavissa ja heidän pitää myös osata käyttää eri kanavia. Myös siis sitä fyysistä kohtaamista oikeasti valittuna aikana. Mä itse 2 matkaa tein COVID-aikana Etelä-Afrikkaan. Me ollaan sellaisissa isoissa Smart City-hankkeissa innovaatiokumppanina. Mä huomasin niissä myös siis tällaisen elementin, että kun mä pääsin tapaan henkilökohtaisesti ja käyttäen sitten, kun oli pakko tai tarvetta käyttää aikaa, niin asiakas toisaalta myös huomasi sen, että olipa kiva istua sun kanssa koko päivä ja käydä tämä koko juttu läpi. Et tietyllä tavalla tässä ei varmaan ole yhtä sellaista totuutta, vaan me liikutaan, mä kutsusin sitä hybridimalliksi sitä myyntiä, ja tähän pitää olla kyvykkyyksiä myyjillä nyt sitten jatkossa ja myynnin johdolla. Kyllä. Tuli tuosta hybridimallista vielä mieleen, että just niin kuin kanavien sekoittuminen, mikä enää on niin kuin etäkanava, sitten kun siihen tulee videokin mukaan, niin ne alkaa, että meillä tavallaan nyt varsinkin yritysmyynnissä, kun me ollaan päästy tekemään paljon Teamsin kautta myyntiä, niin mehän ollaan tultu lähemmäs asiakasta, kun meillä oli aikaisemmin vaan se niin kuin pelkkä puhelin tai chat.
niin tota, tavallaan ne vähän niin kuin alkaa se live ja etä niin pikkusen sekoittuu. Mä uskon, että sieltä yritysmyynnin puolelta pikkuhiljaa siirtyy B2C-puolellekin ehkä se kuva. Niissä hitreitit on ollut meillä tosi kovia, kun päästään niihin palavereihin. Ja sitten toisaalta just tämä niin kuin kuluttaja ja yritysasiakas niin kuin ylipäätään, tämä, että kumpi asiakas tämä nyt on, niin näyttää siltä, että nekin on tässä niin kuin mennyt vähän sillä lailla lomittain, että ei ole niin selkeitä enää lokeroita. Kyllä, kyllä. Juha. Niin ei tuli mieleen, että usein tämmöiset, että ihan varmasti tämä muuttaa niin kuin pitkällä aikajänteellä. Huomasin, että on opittu uusia tapoja, tuohon suuntaan se menee. Mutta saattaahan tässä nyt tapahtua seuraavaksi semmoinen reaktio, että halutaankin nimenomaan nyt sitä pullakahvittelua. Ja kun sitä ei ole pystytty 1,5 vuoteen tekemään, niin nyt on sen paikka. Nyt on mahdollista saada tapahtumiin porukkaa. Että tavallaan kuka tonkin momentin pystyy taas käyttämään. Mutta kauan se kestää ja varmasti isossa kuvassa tulee kuitenkin muuttuu. Mutta myynti, kun se toimii siinä etulinjassa, niin sitä vaaditaan. Ja sen tämä kriisi on opettanut ihan erityyppistä ketteryyttä kuin ehkä muulta. Kyllä. Ja siihen pitää olla valmiita. Tämä tulevaisuus tuo, en tiedä. Ja tämä mun mielestä korostaa myös niin kuin tätä myynnin osaajien, yleensäkin niiden henkilöiden, jotka on siellä asiakasajapinnassa, jota pitäisi olla organisaatio, kaikki henkilöt tietenkin, mutta että se, että se viesti koko ajan, se herkällä korvalla kuuntelu, että hei, miten meidän tulee nyt toimia, ja missä on niitä uusia, myös tämän innovatiivinen ajattelu, että missä on niitä uusia liiketoimintamahdollisuuksia ja niistä keskustelun käyminen, että se on niin kuin, jotenkin semmoinen niin kuin todella niin kuin hyvä hereillä olo myös siinä niin kuin arjessa ja tekemisessä. Se varmasti tulee korostuu jatkossa, että organisaatiot, ne ketkä on muutoskyvykkäitä, niin tämä aika on opettanut sen ylipäätään, että sun on oltava muutoskyvykkä, sen nopeasti pystyttyä vaihtamaan tapaa tehdä asioita, niin varmasti tulee se oppi tästä. Organisaatiot tulee hyödyntää, koska tulee uusia kriisejä, mahdollisuuksia, muuta, joihin pitää nopeasti reagoida. Joo, ja tässä matkan varrella haluaa aivan upeita yritysesimerkkejä myös Suomesta. Eli esimerkiksi minulla on yksi tämmöinen terveysteknologia-alan yritys, joka toimittaa tällaisia niin kuin kuvantamislaitteita ja varsinkin tuonne niin kuin Yhdysvaltojen markkinaa. Niin miten he tuossa viime keväällä digitalisoi koko sen prosessin, että kun he aikaisemmin sen heidän todella ison laitteen kuljetti fyysisesti sinne asiakkaalle Yhdysvaltoihin ja sitten lensi se koko asiantuntijatiimi. Ja nyt, että se on digitalisoitu se koko prosessi, että se laite ei itse fyysisesti niin kuin minnekään. Ja minkälaisen niin kuin kasvupyräyksen tämä organisaatio, vaan sen takia, että oli pakko, nyt oli pakko muuttaa toimia, koska me emme pääse enää sinne markkinaan. No. Mutta hei, siirrytään keskustelemaan vähän aikaa vielä siitä, että mites meille suomalaisille pitäisi myydä, että otetaanko me nyt niitä kampaviinereitä. Eli tilanne on siis se, että tätäkin meidän keskustelua katsoo useampi silmäpalli jostain muualta kuin Suomesta ja moni näkee varmasti niin kuin tämmöistä niin kuin potentiaalia myös tehdä kauppaa Suomeen ja suomalaisille. Niin mitäs meidän suomalaisille tulisi myydä? Saanko aloittaa? Aloita vaan, Mika. Kyllähän loppujen lopuksi kaikki myyntityö kilpistyy yhteen teemaan ja se on luottamus. Siis luotanko mä suuhun, luotatko sä muuhun, olisiko meistä kiva tehdä niin kuin yhdessä jotain. Neuvona ehkä, niin kuin, kun mäkin olen katsellut eri näkökulmista tätä suomalaista myyntikulttuuria, niin ehkä se, että suomalainen noin lähtökohtaisesti luottaa. Ja tietyllä tavalla niin kuin sitä samaa luottamuksen myymistä, mitä sä joudut tekemään brittimarkkinassa tai Saksassa tai Etelä-Afrikassa, niin samalla tavalla ei tarvi tehdä täällä. Suomalainen mun mielestä, ja tästä saa nyt olla eri mieltä, on faktapohjaisempi ostaja kuin muut ja ei ehkä tempaudu niin siihen sellaiseen niin kuin tanssin mukaan kuin sitten muualla. Eli se tunnepuoli on ehkä vähän niin kuin taustalla, vaikka se onkin siellä sitten kyllä loppujen lopuksi. Etelä-Afrikassa myyntiä ei tehdä ennen kuin on varmistettu se luottamus ja myyty se luottamus ensiksi. Eli mun mielestä suomalaiset ostajat on suoraviivaisia,
kunhan tietyt ehdot täyttyy. Mm-hmm. Saa olla eri mieltä, mutta tämä on mun kokemus. Mitäs? No, miten? En ole, myy suomalaisille paljon, mutta en tiedä sitten. Konteksti, jos et ole itsekin suomalainen, mutta noin on helppo yhtyä varmasti, että noin se varmaan on, että aika rationaalisia päätöksentekijöitä kuitenkin ollaan, eikä ole ihan liikaa ylisanoja tai ylimyydä asioita, mutta varmaan niinkin, että mitä itsekin ollaan opittu Koforessa tässä menneenä vuosina, että maassa maan tavalla ja jotta pystytään toimimaan maan tavalla, niin pitää olla silloin sen kulttuurin tai maan ammattilaiset myymässä ja asiakkuuksien päällä. Että kyllä me on opittu, että Saksassa meillä pitää olla paikallista myyntivoimaa, jotta joilla on toisaalta verkostot, osaa sen kulttuurin, ostomyyntiprosessit, niin yhtä lailla kuin Suomeen myydä, niin varmasti on etua, jos on joku, joka on täällä operoinut tai on vaikka jopa suomalainen, niin myymässä. Eli kannattaa rekrytoida hyvää suomalaista myyntivoimaa. Kyllä, kyllä. TAMKissa koulutettu. Muun muassa. Mites, onko sulla Katri tähän ja Veeralta vielä? Sanon kanssa tuommoiseen tavallaan meidän rationaaliseen ostopäättäjämotivaatioihin vetoaminen, mutta ei se tunne asiakkaan siitä niin kuin toissijaiseksi jää sillä tavalla, että suomalainen kyllä luottaa, mutta että se luottamus pitää niin kuin pystyä rakentamaan ja mahdollisimman konkreettisilla esimerkkeillä, että suomalainen ei ehkä tai karsastaa sellaista yhtään kuorrutettua, jos on isosta ostopäätöksestä kyse, niin tosi konkreettisia asioita saadaan, niin kuin, jos me saadaan silmillemme ja kuulla niistä, niin se vakuuttaa. Kyllä, referenssit. Referenssin rooli on tärkeää, minkä tyyppisiä keissejä tee. Veeralta vielä. No ehkä semmoinen tähän vielä lisättäväksi tällainen niin kuin aika puhtaasti asiakkaan näkövinkkelistä, että kun sit se oletus on, että jos vaikka jonkun semmoisen digitaalisen ratkaisun tai isomman palvelun ostaa ulkomaalaiselta toimittajalta, niin sit se ensimmäinen ajatus tai pelko on ehkä siinä, että kun kumminkin tulee sit jotain ongelmia, että kuinka, niin kun, kuinka nopeasti, kuinka hyvin mä saan sen avun, onko täällä Suomessa joku, joka mua auttaa heti, vai onko se sitten sillä tavalla, että että myyjä katoo sitten, kun mitenkä nyt sitten niin että niin kuin ettei jää sitten niin kuin itsekseen, että kuinka hyvä sen jälkeen se homma on, kun kaupat on tehty. Kyllä. Erinomaisia pointteja ja ei ole muuten ihan helppoa meille suomalaisillekaan se myyminen. Me yleensä mietitään sitä, että millä tavalla me myydään myös sitten niin kuin kansainvälisesti, niin tämä olikin mielenkiintoinen keskustelu teidän kanssa. Aika rationaalisesti mennään asiakeskeisesti. Referenssit on tärkeitä, tietyn prosessin mukaan edistyminen. Ja sitten osalle nyt, kun tämä meidän ostava porukka tässä koko ajan nuorenee, niin varmasti myös niin kuin erityyppistä niin kuin digitaalisten ratkaisuiden hyödyntäminen. Ja mä oon ainakin kuullut siis tällaista, että henkilö käy tsekkaamassa LinkedInissä, jos ei sulla profiilia siellä, niin eihän sua ole. Eli siis niin kuin tietynlainen niin kuin digimaturiteetti saattaa, mutta tämä varmasti nyt todella paljon vaihtelee myös organisaatiosta ja toimialasta niin kuin riippuen. Tätä olisi tätä keskustelua voinut jatkaa vaikka kuinka kauan ja niin kuin kaikki olette huomanneet, niin me ollaan täällä Suomessa todella innolla edistetään myyntiosaamista ja ollaan kiinnostuneita myynnistä ja oli aivan mahtavaa käydä keskustelua Koforen Juha Virtanen, Soldemin Veera Lehtismäki, Intoliidin Mika Jantunen ja Differon Katri Tanni. Kiitos teidän arvokkaista näkökulmista ja matka sen eteen, että me saadaan Suomi kasvuun myynnillä jatkuu ja samaten opetustyö korkeakouluissa ja ihan samalla tavalla myynnin tutkimustyö. Sitä on tulossa. Nähdään. Kiitoksia. Kiitos. Joo, kiitos paljon.